Jos teillä on akkukeston kanssa ongelmia, niin huitestaan vasemmalta oikealle, tänne ihan alas, tuommoinen kuin virran Tökätään sieltä. Ja täältä me nähdään, mikä meillä tätä syö. Sitten asetuksesta voidaan laittaa, jos halutaan, virran päälle. Ja tuosta kun painaa, niin se sulkee kaiken taustaliikenteen ja vastaavan näytön ylimääräisen kirkkauden pois ja säästää tosiaan akkuvirtaa. Suosittelen käyttämään tuota vaihtoehtoa. Toinen kun akku on vähissä, niin se sulkee kaiken turhan roskan taustalta pois. Ja sitten nämä pikkusilla mitä siinä saattaa vielä edellä olla, niin voi sitten kokeilla, jos saisi sen pari puhelua soitettua.